Tervetuloa lehdistötilaisuuteen. Lauantailan jännittävä liigaottelu Kalpan ja Helsingin IFK:n välillä on ohitse ja tällä kertaa vierasjoukkue IFK oli parempi numeroin 3-2. Antti Törmänen, IFK vastuuvalmentaja, kommentit pelistä. No joo, tiedettiin, että Kalpa on ollut hirveässä lennossa ja viimeiset 11 peliä ja se oli meille iso motivaatio lähteä tähän peliin ja tultiin kyllä rautaisesti siihen ja tuntui, että meillä on, ote oli meidän ja toinen erä kanssa. Hyvää tohinaa koko ajan siinä ja siihen asti oikeastaan kun tuli ensimmäinen maali, niin se oli täysin, mun mielestä me oltiin hyvin pelissä ja oli tosi tasapainoinen esitys, sen jälkeen vähän paketti hajosi mutta totta kai tyytyväinen, että pystyttiin hakemaan täältä 3 pinnaa ja yleisölle viihdettä. Kalpan päävalmentaja Pekka Virta. No joo, suurin piirtein noin, tosta mä vähän iski tuli ekan 5 ehdottomasti niin kuin paremmin ja näki, että oli hyvin latautunut, ei kahta sanaa, mutta ei pelattu se seuraava 10, pelattiin ihan hyvin. Pelattiin ylivoima, pelattiin ihan hyvin, annettiin aika helppo maali omiin ja se vie kyllä aika paljon niin kuin henkisesti. Se on asia, mikä meidän täytyy oppia käsittelemään paremmin ja sitten toisen erään alkuun tietenkin taas heti maali 2-0 ja sitten ihan samanlainen paskamaali toi 3-0, että itse avitettiin ja sitten tuli kiire. Yllättävän lähellä päästiin, että tolppa tuohon 7 sekuntia ne loppui vielä. Että siitä vähän posia joukkueelle, että se ryhtiliike löytyi, mutta semmoinen vaihe mun mielestä. Me meni aika kauan tässä alkukaudessa, että uskallettiin pelata tasatilanteessa niin kuin omaa pelaamista. Ruvettiin pakottaa sitä peliä voitolle ja se kävi yleensä niin, että me hävittiin. Sitten me vähän opittiin siinä uskomaan siihen omaan tekemiseen. Voitettiin aika paljon viimeisessä erässä pelejä. Ja nyt on seuraava sitten, että ei noin pahasti saa vaikuttaa, että kun kaveri tekee maali, että jos ei kaikki mene ihan niin kuin me aina halutaan ja meidän pillin mukaan, niin sitten ruvetaan mötsöttämään, että kyllä siinä on meillä niin kuin nyt iso oppipaikka, mutta tänään saatiin siitä hyvä opetus ja oikein joukkue voitteen kahta sanaa onnittelut IFK:lle. Onko medialla kysymyksiä? Jos on, niin käytetään mikrofonia. Onko teillä otteluvalvojan suuntaan mitään? Jos ei, niin kiitoksia kaikille. Lopetetaan tilaisuus.